mä voisin tähän kertoa tähän mun vlogiini. Top 5 Suomen geipaikat on Karhuparkki, Herkku, Mama, Fairy Tail ja Tampereen miksei. Ja kuudes panuksena on toi Hyvinkään ABC:n Invavessa. Mutta tää on tosi hys. Ennen vanhaa 5/4 aikaa oli toi karavaani, niin siellä rekkaparkissa pystyi käydä rekan nupissa hoidattamassa omaa nuppiaan.